Joo, mutta nytpä muutama sana sitten vielä tulevaisuudesta ja siitä, että mitä nyt sitten tämän vuoden jälkeen, minne mennään. Tässä on kuva siitä, että minkälaisien teemojen kanssa me nyt tuolla ministeriön puolessa toimimme ja toki sitä kautta koko tämän sosiaali- ja terveystoimen puolella. Eli meidän niin kuin näkökulmastamme niin pelimerkkejä on toki hallitusohjelmaan liittyen, sen toteuttamiseen liittyen. Keskeinen tehtävä on se väline, lainsäädännön valmistelu, sen uudistaminen ja noiden muiden keskeisten uudistusten valmistelu. Ja toisaalta on sitten tietenkin se, että huolehtia siitä, että ne menevät sitten eteenpäin ja myöskin tukea sinne toteuttamiseen annetaan. Nyt meillä on tietysti käsissä se tilanne, että hallitusohjelma pian päättyy. On ollut ilo minun näkökulmasta se, että meillä on ollut näin laaja LAPE-ohjelma, joka on aidosti minun mielestäni vienyt kyllä tätä meidän yhteistyötä eteenpäin. Ja tuokin, mistä tuossa äsken puhuimme, niin sisote-yhteistyö niin on varmasti haastavaa, mutta aidosti myöskin eteenpäin menevää. Se, että kuinka se sitten todella näkyy sinne asiakastasolle ja jokaiselle, niin varmasti vaatii sitä pitkäjänteistä työtä ja sen takia noita siltaustoimia on myöskin sitten suunniteltu. Nyt meillä on tietysti tässä fokus siinä lastensuojelun näkökulmassa ja sillä tavalla on tärkeää, että tuo aloitettu tiimimallin mukainen muutos myöskin sen tuki jatkuu. Meillä on sitten siihen semmoinen vuoden lisäraha olemassa ja sen turvin sitten pystymme lisää kouluttajia kouluttamaan ja muutoinkin sitten tietysti pääosin THL:n kautta, mutta tukemaan sitten tätä muutosta. On ollut todella mukavaa kuulla, kuinka paljon nyt sitten kiinnostusta tähän jatkoon on ollut ja kuinka laajasti sitten tätä pääsemme eteenpäin edelleenkin ensi vuonna viemään. Me tulemme jatkamaan myöskin sitä osaamis- ja tukikeskuksiin liittyvää työtä, siitä nousevaa asiaa, palaan hetken kuluttua vielä siihen. Mutta sitten tässä kohti nostan esiin myöskin tuon LAPE-akatemian, jonka tarkoituksena nyt erityisesti ensi vuonna on tukea sitä johtamista. Tätä mistä puhuimme edelleenkin, kannustaa siihen, että tehdään sitä muutosta, ei vain ajatella sitä, vaan olemme sen matkalla. Johtajat ovat siinä avainasemassa. Siltaamistoimina tulemme myöskin viemään näitä nyt muutosohjelman aikana saatuja hyviä sisältöjä tuonne lastensuojelun laatusuositukseen ja sitä kautta sitten myöskin sitä tiettyä jatkuvaa. Uusi hallitusohjelma ensi kesällä varmastikin on meillä käsissämme ja se tuo tähän sellaisia asioita, mitä vielä ei osaa varmasti kukaan meistä tietää, siihen sitten mukaudumme. Mutta emme jää kuitenkaan odottelemaan sitä, että yksinomaan rakennamme asioita sen hallitusohjelman varaan, vaan meidän ajatus on se, että pitkäjänteinen lastensuojelun muutos vaatii myöskin pitkäjänteisiä kehittämisen linjoja. Ja yksi ratkaisu tähän on sitten tuoda tuo lastensuojelun neuvottelukunta, jossa nimenomaan katsotaan sitä yhteistyöpintaa. Ajatellaan sitä, että me tarvitsemme sitä yhteistä linjaamista siihen, että minkälaiset asiat ovat niin kuin tässä ajassa ja tulevassa ajassa tärkeitä. Lastensuojelu ei uudistu, vaan lastensuojelun niin kuin tiukasti sinne lastensuojelun sisään katsomalla, vaan siellä yhteistyöpinnoilla ja on tärkeää ymmärtää ja olla kiinnostunut siitä, mitä muualla tapahtuu. Sen neuvottelukunnan avulla myöskin me saamme ministeriön tärkeän verkoston kuulla siitä, että miten asiat toimivat ja se auttaa myöskin meitä tekemään sitten viisaampia ohjaustoimia. Sen alaisuuteen on ajateltu tutkimus- ja kehittämisjaostoa, joka sitten taas puolestaan edistäisi sitä viisaiden valintojen tekemistä siinä, että minkälaisia teemoja otamme vaikkapa sinne yhteiskehittämisen työn alle. En tiedä, kuinka paljon siitä nyt on siitä yhteiskehittämisen konseptista täällä puhuttu. On. Niin sillä tavalla tiedätte, mistä siinä on kysymys.
Mutta noin meidän perustehtäväänkin näistä hallitusohjelmista ja niiden toimeenpanosta riippumatta, niin meillähän kuuluu toki yhdessä STM-THL-akselilla sitten olla alueiden tukena. Ja sillä tavalla ajattelen, että tämä hallitusohjelma on ollut todella miellyttävää, että minusta me olemme saavuttaneet uuden tason tässä yhteistyössä. Toivon, että se semmoinen vahva yhteistyö jatkuu tulevillakin hallituskausilla. Tässä vielä ihan lyhyesti tuosta neuvottelukunnasta nyt sanoinkin, mutta sitten meillä on tulossa myöskin tai valmisteilla kaksi ryhmää, joiden avulla sitten ensi vuonna vähän kevääseen 2020 liukuen, niin pystymme katsomaan sitä kaikista vaativimpaa osaa tästä meidän palvelujärjestelmästä. Sekä sitä lainsäädännön puolta että sitä toiminnallista puolta. Kuinka me siellä toimimme? Meillä on nyt parhaillaan eduskunnan käsittelyssä pienempi lastensuojelun lainsäädännön muutos. Meillä itse asiassa on täällä paikalla meidän juristikin, joka tästä vastaa. Ja todella se muutos nyt sitten siellä menee, mutta tämähän lähti liikkeelle sieltä itsemääräämisoikeuspaketin yhteydessä. Ja nyt jatkossakin tietysti tarvitaan niin kuin vielä tarkkaa mietintää siitä, että kuinka sitten näissä suhteissa toimitaan ja kuinka me saamme sellaiset aidosti myöskin niin vaativimpiin lasten ja nuorten ja perheiden tarpeisiin vastaavat palvelut lainsäädännöllisesti ja toiminnallisesti. Me tulemme perustamaan työryhmän myöskin jatkamaan tätä nyt tehtyä osaamis- ja tukikeskustyötä sillä tavalla, että siellä sitten konkretisoidaan sitä, että mitä se OT on kullakin alueella ja mitä se valtakunnallisesti on. Meillä nyt tämän vuoden lopussa tulee sieltä näitä OT-keskuksia valmistelevalta työrukkaselta loppuraportti, jossa on se kuvattuna se keskeinen ydin, mitä ajatellaan, että mikä tekee osaamis- ja tukikeskuksen ja miten se voi sitten olla käytännössä. Toisaalta niin kuin muun muassa lastensuojelun tukena, minkälaista konkreettista apua tukea sieltä voi ajatella saavansa ihan rivityöntekijänä ja toisaalta miten sitä toimitaan niin kuin VIP-verkoston suhteen ja yhteistyössä siinä asiassa. Ja tuon valtakunnallisen raportin liitteeksi tulee kaikkien viiden alueen suunnitelmat, konkretisointi siitä, että mitä ajatellaan, että se myöskin sitten juuri tällä alueella on. Mutta on selvää, että kun me on koko ajan jouduttu kipuilemaan sen kanssa tässä muutosohjelmassa ja erityisesti tässä osaamis- ja tukikeskuksessa, että mitä tapahtuu siellä laajemmassa sote-makulainsäädäntöpuolella, menevätkö ne lakipaketit eduskunnassa eteenpäin, tuleeko sieltä se lainsäädännön pohja, niin nyt sitten edelleenkin elämme epätietoisuudessa sen suhteen, mutta emme lannistu siitä. Meillä hyvin vahvasti on käyty keskustelua meidän talonjohdonkin kanssa, että joka tapauksessa näissä asioissa menemme eteenpäin ja toki huomioimme sitä, mitä sieltä eduskunnasta sitten siltäkin puolelta tulee, mutta emme liikaa jää kuitenkaan siihenkään sitten kiinni. Täältä lopusta näytän vielä, täällä oli muutamia asioita, mutta mä tiedän, että aikaa ei ole oikein nyt näihin. Näytän vaan tuon ihan viimeisen dian, joka jostain syystä ei mennä tulla, missä on vielä sitten tämä lainsäädännön kokonaisuus. Siis muistuttelemaan vaan meillä mieliin sitä, että miksi on tärkeää, että me puhumme siellä neuvottelukunnassakin tässä yhteistyössä tai siitä lainsäädännön puolesta, että kuinka me olemme kiinni toisissamme. Koska kyllähän se niin on, että vaikka meillä on niin kuin siellä se tietyllä tavalla niin kuin selkeä putki, meillä on se tietty lastensuojelulainsäädäntö, joka on monessa arvioinnissa sinällään jo arvioitu, että sehän on kansainvälisestikin katsoen niin kuin hyvä pohja. Ei meillä ole sillä tavalla niin kuin tarvetta ajatella, että meillä on nyt kaikki rempallaan, vaan meillä on itse asiassa asioita aika paljon hyvin. Meillä on hyvin vahvasti lapsen oikeuksia tunnustava lainsäädäntö, mutta me voimme tehdä aina asioita vielä paremmin. Meillä pitää olla halu ja kiinnostus siihen, että miten me voidaan niin kuin saada aidosti parempia lasten ja nuorten tarpeisiin vastaavia, heidän tarpeestaan lähteviä palveluita. Ja
ja sitten tietysti se tasapaino siinä, että miten tuolla laajemmassa sote-maku-uudistuksessa sitten nämä tarpeet tulevat huomioiduksi. Se on meidän kaikkien haaste. Meidän täytyy tehdä sitä ministeriötasolla, meidän täytyy tehdä sitä THL-ohjauksessa maakuntatasolla. Herätellä niitä sote-maku-johtajia, että hei, muistakaa tämä tärkeä yhdyspinta, missä me olemme. Muistakaa se, että kun maakunnat tulevat, niin edelleenkin on kunnat ja on todella tärkeää, miten siellä yhdyspinnalla sitten toimitaan. Ja konkreettisesti, kun tehdään muutoksia yhdelle puolelle, niin sillähän on vaikutuksia toisillekin. Tuossa keskellä olevassa ellipsissä, joka huomaan, että nyt näkyy vähän huonosti, siellä puhutaan koulukodeista, yhdistelmäyksiköistä, niiden lainsäädäntöpohjasta. Se on käytännössä nyt yksi konkreettinen asia, missä näissä tulevissa työryhmissä askarrellaan, että miten me saamme sen lainsäädäntötason niin kuin hyväksi. Mutta se on myöskin kytköksissä siihen OT-keskusten tarvitsemaan lainsäädäntöpohjaan. Se on kytköksissä tutkimus-, kehittävis-, innovaatiotoimintaan, miten sitä säädellään, miten sitä ohjataan. Ja sitten sille tärkeään koulupuolen lainsäädäntöön, koska kyllähän koulukoditkin niin kuin konkreettisesti ovat nyt niitä meidän jo olemassa olevia sisote-yksikköjä. Ihan yhtä lailla siellä on tärkeänä pohjana se koulupuolen lainsäädäntö kuin sitten se sosiaali- terveydenhuollon lainsäädäntöpohja. Eli kyllä me tarvitsemme niin kuin kaikilla tasoilla toisiamme ja me tarvitsemme sitä niin kuin vaikutusten arviointia, että kun tätä kohtaa muutetaan, niin mitä se tälle puolelle tarkoittaa. Se on haaste meille kaikille. Mutta näillä ajatuksilla tulevaisuuteen.